boksin koppa on ihan hieno, mutta tota... Voitais ehkä päivittää tähän jotain ihan muuta. Ei hirveesti muuta, mutta... Jos mennään vähän niinku pari vuotta tuorempaan, tai kymmenkunta vuotta tuorempaan Mustangiin. Tää on aika virtaviivainen kampe. Teijät paikalleen ja sitten saan kaikki muu tehtyä valmiiksi. Mä leikkaan tuota perästä tuota ylimääräiset jo pois, niin nähdään miten se siihen istuu. On tommonen soiru siitä pois ja sitten vähän sijaan se mallaan. Aika hyvin tää muotti on jäteltu tähän niin kuin ajokorkeuteen näin, niin istuu aika maukkaasti. Mikä se voitais tuota keulaa ehkä ottaa alemmas kiinni. Onks tässä mitään? Eikä ProLine ole mitään merkintöjä noista reikien paikoista. Pitää vähän mittailla, miten se saa istumaan siihen parhaiten. Tämä täytyy ottaa koritolppia pikkasen ylöspäin. Ja heissä se onkin aika hyvää noin. Taas vähän pienet mittaukset. Tuohon noin. Näissä koritolppaa matkaa 4 senttiä. Ihan pikkasen taas päin. Olisiko siinä vielä? Joo. Siihen kohti se laitetaan. Hirveesti joutuu mittaamaan. Pikkasen vajaa niin. Se meni taas. Hitto. 5,5. Vielä kerran. Neljä. Siihen kohti mä merkkaan sen. Näin se toi. Siinä on sitten merkattuna reijät. Sitten voitais tota, oikeastaan tehdä ne reijät. Panna tuttu. Löytyy. Vähän iso on tuolla. Ei se liian iso. Osu kohdalle. Nostetaan sinne tolppia sitten. Koppa käyty tiskaamassa. Sitten voitais laittaa noin ikkunatarrat sinne paikalleen, niin päästään suunnittelemaan maalausta. Eli siis maalataan sisäpuolelta, niin ei haluta maalia noihin ikkunoihin. Tulee vähän hölmön näköiset, niin täällä on tämmöset valmiiksi leikatut maskiteipit, niin mä lätkin ne noihin ikkunoihin paikalle. Ja näin siellä on ikkunateipit paikallaan. Tuohon täytyy laittaa vähän maalariteippiä. No ettei tuu maalit lävitse tosta, mutta ikkunat on nyt suojattu. Sitten voitais rajailla tuohon vähän kuvioon, jos ei mennä tuolla tuolla ihan perus mustakonepöyti raidat systeemillä. Voitais vähän jotain keksiä tuo. Ja väriksi vuorottiin totta kai metallisininen. Mitä mä muutakaan. Purkillinen maalia on vielä vähän vedetty. Hyvin riitti. Tähän tulee vielä valkoinen ja katsotaan ehkä mahdollisesti musta vielä päälle, mutta pohja väriksi. Pintaväri on valmis. Toivottavasti en raapassu näitä maaleja nyt ihan heti. Pahimoille loppu musta maalikin kesken. Kaikki maalipurkin loput on käytetty, mutta eipä tässä nyt mitään opetusvideoa olla tekemässä. Että kyllä se omaan käyttöön välttää. Lähdetään leikkaa ja teippaa. Hieno väri. Tää olisi tälleen mattana aika makea, jos ei ole tätä suojakalvoa, mutta joo, seuraavaksi näytetään korille vähän saksia ja tehdään se tälleen vähän nopeammin tällä kertaa, niin ennen koko päivä. Noin, se olisi leikattu. Sitten kalvo pois. Tämä on aina se paras vaihe.
uuden korin kanssa. Ei toki nyt mitään erikoista tullut tähän maalihommaan, mutta... Aika hieno sininen ja sitten vähän mustia tarroja siihen. Tulee hyvä. Nyt ei tosissaan kikkailtu kyllä mitään ylimääräistä maalauksen kanssa, mutta... Aika toimiva resepti on metallin sininen boardi ja vähän mustia raitoja, niin tietää. On hyvä. On tosi hyvä. Katsotaan sitten ihan nämä pois tästä. Saa ikkunat näkymään. Noin. Sittenpä se olisi seuraavaksi se lempparivaihe. Mulla ainakin tää tarrojen laittaminen, niin saadaan siihen oikeasti sitä näköä helposti ja nopeasti. Tadään! Kelpaa. Siitä puuttuu se näitä siipi. Onnistui vaan hukkaan ne ruuvit nyt jonnekin, mutta täytyy katsoa. Katsoa miten se siihen kiinnittää. Mikähän ne tuosta jostain ruuvin sieltä löydy. Täytyy siivoilla vähän aikaa. Mut aika hieno. Yes.